Oh, farewell, the streets of sorrow. Katso. Will come here, Felix. Skile, Felix. Skile, Felix. Skile. I'm Luigi. No, I'm Mr. Virtsanen. You come for tomato sauce? What? Wait a moment, I have... Onks sä vähän tyhmä? Tussu. Felix Special Ketchup. Tomaatteja ja Italian tomaatteja ja Banaaneja. ja special tomaatteja ja feta ja juustoa. Sinä pieni hölmö, luulit pystyväsi maailman mahtavimmalle olemaan.